iltaa, myöhäistä iltaa. Joo, nyt mennään digikameralla. Vaihteeksi kamerasta puheen ollen, niin luultavasti ostan tuon GoPro 5. Ja GoPro 5 Black. Ja mullahan on se entinen nelonen tuo Sessio, niin... Mikä se on se pienempi versio, mutta nyt ostan Blackin ja Blackissähän on sitten... Siinähän on 4K-kuvaus 2.7K. Se 2.7K on nimittäin... Se on se sama, mikä semmoinen kuvauskopterissakin on. Ja tuota... Onhan siinä niitä laa sitten 1.0, tietenkin Full HD ja... Näin poispäin. Ja sitten sehän on hyvä se... Vitosessa se, että... Nyt kun se on se GoPro näin, niin... Siihen ei tarvi mitään erillistä... Suojakoteloita nyt, jos haluaa VL:ltä kuvata. Ei tarvi mitään erillistä kehikkoa siihen. Vaan sen pystyy tuota... Suoraan vetteen laittamaan. 10 metriä asti on vesitiivis. Ilman mitään, niin... Lisää koteloita. Mitäs muuta siinä on? No kosketusnäyttö. Ja... Sitten äänikomennot. Elikkä pystyy äänikomennolla vaikka... Vaikka nyt jos kalas haluaa siitä kuvaa ottaa välistä sitä kalasta, niin sinne pitää sanoa, että GoPro, take a photo. GoPro, take a photo. En tiedä sitten, että toimiko se minun englannilla. Englannilla se pituu äänikomento, kun kerranhan sinne oli se yhdessä puhelimessa, jotta äänikomento, niin se ei se toiminut vittu ollenkaan. Mutta se luvaa nähdä sitten. Että semmonen on suunnitelmissa, että se tulisi niinku seuraavassa kamerassa vitoon. Ja ei siinä mitään. Sittenhän voi klareissa jokin niin kahdellakin kameralla kuvata, että mulla on se toinen pienempi ja näin niin periaatteessa kahdesta kulmastakin vapaana kuvalla. Kuvalla, että toinen kamera voi olla vaikka jossain moottorin pielellä tai vastaavalta ja sitten toinen piässä. Ja IP:stä tilasin tuossa jo valmiin semmosia ohtakiinnikkeen, nehän ei monta euroa sillä maksa Kiinassa, että ohtaa semmosen oikein kiinnikkeen ja mihinkä saa kameran. Tilasin vähän lisää mikkejäkin valmiin, että jos tullut se hankittua. Siinä ei paljon menetä, että ne on muutamia euroja maksassa. Kalle ehkä 20 dollaria. Voi vähän testailla sitten lisää mikkiä kanssa, mutta uusimmassa GoProssa taittaa se iän olla kohtuullisen hyvä, että tuossakinhan tuossa se sessionissa niin kohtuu hyvä iän on. Pitää verrata niihin alan ensimmäisiin GoProihin. Kolmosenkin esimerkiksi, niin kyllä ne on koko ajan mennyt eteenpäin. Ne näin nikkäsi. Mutta ei siinä mitään. Näinkö tässä ilta. Vähän on tuossa tuota niin takko on tullut lämmiteltyä ja saannoa ja näin poispäin. Minä saatan tehdä tuossa, voin tehdä mahdollisesti niin kysymys vastata videon, kun niitä aina mitä kysymyksiä tullut, niin tuonne, jos haluaa kysymyksiä laittaa, niin pottu.miukumaiku@gmail.com, niin sinne osoitteeseen voi niitä kysymyksiä pistää, ei sinne viestikenttä, kun sinne sähköposti, niin minä voin sitten jos tarpeeksi tulee kysymyksiä ja ei niinku paljon ole samoja, niin voin tehdä sitten videota. Ja sinne kannattaa nyt laittaa sitten, kun niitä kun aika paljon tullut noita kalastuksenkin liittyviä kysymyksiä, niin voi sinne laittaa niitäkin kalastusaiheisia kysymyksiä. Ja eikä nyt mitään semmosia nyt kannattaa jättää ne pois, mikä on iso haaki, kun nehän näkyy siltä videolta. Kalastusvideosta löytyy kaikki tieto, informaatio. Mistä kalojen koosta, että siellähän on kaikki ennätyskalat. Ja isommat haavet, niin näkyy kyllä. Ja on jopa videolla merkitty erikseen silloin, kun isot kalat, niin senttilukema näkyy jo videossa sun muuta, niin otsikossa ainakin se isomman kalan. Niin. Ne informaatiot löytyy sieltä, mutta sitten kaikkea muuta kysymyksiä, mitä tulee mieleen, niin
voi laittaa sinne sähköpostiin. Ja näin. Mutta ei tässä muuta. Lopetellaan tämä päivä ja ilta näihin kuviin, näihin tunnelmiin.